Moi, tässä Jenni Vartiainen. Katsot Staraa juuri nyt. Tervetuloa Staran videopodcastin pariin. Tällä kertaa istutaan Tampereella puistossa. Juhannus on itse asiassa käsillä ja täällä on juhannus festareille matkalla oleva mies nimeltä... Cheek, moi. Mitä ei ole muuta? Raumalle matka. Hyvä, tosi hyvä. Hyvä haippi päällä, mutta just nyt on sellainen sopivan rauhallinen tunnelma. Raumalle, tai siis RMJ:hen, eli Poriin. Niin, aivan, matkalla, aivan. Raumalle, mutta ja sieltä sitten pari keikkaa torstaina ja perjantaina siinä, ja sitten mennään vielä vetää himokselle potti kotiin. Että hyvä viikonloppu tulos. Niin, sulla tosiaan tämä vuosi on ilmeisesti aikamoisen keikka täyteinen. Mitä sä, muistaakseni yli 100 keikkaa vuoden aikana? No en mä tiedä, tuleeko yli 100, mutta siis siihen niihin lähettyville ainakin, mitä me nyt tuossa Popgramilla käytiin läpi noita, niin näyttäisi siltä, että tulee. Ja mä vaihoin Popgramille tuon ohjelmamyynnin ja siellä on Hannula Jake laittanut hirveätä vääntöä päälle. Että se on, mä tykkään, mitä enemmän keikkaa, sen parempi. Kovaa menee. Nyt on äijän aika akuutti tällä hetkellä. Sulla tuli tuossa ihan äskettäin Kuka sä oot? Niminen albumi, platta ja siltäkin julkaistiin tuossa Liekeissä sinkkoja ja muuta tällaista. Joo, siis albumi tuli tuossa 4 viikkoa sitten ja on liikkunut tosi hyvin. Mä oon tosi niinku fiiliksissä. Ei noi niinku sinänsä noi listasijoitukset ja levymyynnit ei ole se tärkeä juttu. Mm. Ja musta on nyt kiva, kun kerrankin on ollut silleen semmoinen tunnelma, että sit levy on saanut kaupoista, saatavuus on ollut hyvä ja näkyvyyskin. Et nyt niinku tuntuu, että homma on toiminut sillä lailla, mitä se olisi aina pitänyt toimia. Et mä tykkään, että se näkyy nyt tuolla listoilla, että mulla on erittäin mukava noste päällä siellä ja toi Liekeissä nyt mitä luultavammin on jopa niin kuin toi virallinen kesähitti tälle vuodelle. Niin, ilmeisesti näyttää aika hyvältä. Joo, aika kova meininki sen kanssa, että sehän on hyvä sitten pääsee järeillä aseilla vääntää keikoilla, kun on tommoset tittelit biiseillä alla, niin sitä hauskempaa. Sulla on aikaisemmin ollut tosiaan Sami Saaren kanssa aika itse asiassa mukavaakin, tai tällaista niin kuin erittäin tuloksellista Joo. yhteistyötä, niin mitäs nyt jatkossa sitten? No siis mulla oli tässä uuden levyllä kans yksi biisi Samin kanssa tehtiin, että me ollaan nyt tehty yhteensä 3 ja en mä usko, että ne siihen jää, koska niin kuin aina kun tarvii hyvää mieslaulajaa, niin tietää mistä löytää. Mm. Et kyllä homma pitää freshinä silleen, että musta tuntuu, että mulla on jo ajatukset kuitenkin jo tulevassa ja seuraavissa biiseissäkin, että kyllä siellä täytyy tehdä taas jotain uusia kollaboita, mutta Sami Saaren kanssa on toiminut meiningit tosi hyvin, että mulla oli, ja muutenkin niinku toi vierailijapolitiikka on silleen, että ei kannata niinku kangistua mihinkään tiettyyn juttuun, vaan mulla oli nyt esimerkiksi uuden levyllä Jimi Pääkallo laulamassa suomeksi kertosäkeä, ja sit mä tein Johanna Pörsti ja Illin kanssa, ja se oli tosi paljon jengiä messissä, se pitää se homma virkeän. Mites nyt jatkossa tosiaan, nyt suuntaan Poriin ja festarikeikkaa, ja niin kuin äsken oli puhetta, niin paljon keikkaa luvassa, mutta mitä muuta sun kesään mahtuu? No nyt toi keikkailu on todettu sinänsä aika rankaksi hommaksi tässä nyt, kun ollaan väännetty kovaa. Mä oon miettinyt, että mä yrittäisin ottaa muutaman semmoisen 3 vuorokauden niin kuin Manner-Eurooppa-loman tai sitten kävisi niin kuin vaikka Pariisissa pyörähtää tai Prahassa. Että ottaisi semmoisia, että pääsisi irti niistä rutiineista. Että se on niin kuin tärkein, mä oon huomannut tässä. Että vaikka niin kuin se keikkareissu kun on ohi, sä oot silti niin täynnä ja kiinni siinä niin kuin musassa, kun sä oot siinä himahuudeilla. Että mä ajattelin, että mä ottaisin vähän silleen etäisyyttä, niin jaksaa sitten paremmin. Kuinka tämä studiotyöskentely näin kesäkuumalla? Okei, toivotaan, että hieno kesä on tulossa, pidetään peukkuja ja koputetaan puuta, mutta jos aurinko paistaa ulkona, niin tuskin äijä kauhean hyvin studiossa viihtyy. No nyt onneksi mä tein ton levyn tuossa talvella, niin nyt ei ole semmoista painettakaan tehdä. Et nyt vaan keräillään ideoita ja ideoidaan uusi juttu. Ei tämä kesä ole se aika, kun siellä studiossa kannattaa. Se studiorusketus, se ei ole mun juttu ollut koskaan. Et mä oon aina painannut sen levy just niin kuin keväällä ulos ja sitten vedetty keikkaa se kesä. Silleen se mun mielestä on hyväkin. No niin sitten ensi talven suunnitelmat keikkailun lisäksi, niin totta kai myöskin vähän lomakeissiä. Joo, kyllä meillä on aina ollut semmoinen iso kaveriporukalla vähän sellainen sikaloma, että me ollaan lähdetty jonnekin sikailemaan, niin vähän niin kuin sikailemaan johonkin peruskohteeseen, että varokaa, jos osutaan samaa paikkaa. En tiedä, siis semmoinen olisi. Ja kyllä mun täytyy ruveta miettimään noita uusia kuvioita. Tuossa on Herrasmiesliigan kanssa ruvetaan tekemään uutta yhteistä levyä ja
ei tässä auta niin kuin liikaa laakereilla levätä myöskään niin kuin oman studiotyöskentelyn kanssa. Et kyllä mulla on tuossa muutama idea jo, minkä mä meinaan jo tuossa syksyllä käydä purkittamassa ja sitten ruvetaan vaan vääntämään. Kyllä mä meinaan ensi vuonna uuden albumin laittaa ulos. Uutta putkea. Joo, ei tässä tosiaan niin kuin sanoin, ei auta, että tämä hip-hop-homma on nyt hyvässä nosteessa, niin sitten on pidettävä esillä ja painaa täyttä duunia. Ja niin kuin ne aina sanoo, niin takoo silloin, kun rauta on kuumaa. Heräsimisliigalta siis tulossa vähän lisää matskua ja no. Ilmeisesti äijät on tänään tai huomenna. Tänään taisi olla keikka tuolla Porin suunnalla. Pitkästä aikaa me ollaan vuoteen vedetty Herrasmiesliigakeikkaa. Pyysivät sinne RMJ:hin, niin me oltiin, että no mikäs siinä, vedetään Herrasmiesliigakeikka pois ja palautellaan mieliin biisit, mitä nyt joku on vedetty tuot mun sooloa niin kovaa, niin palautellaan ne Herrasmiesliigabiisit mieleen ja tosiaan niin kuin sanoin, niin ollaan tekemässä uutta levyä, niin se on hyvä pitää se homma vähän virkeänä sitäkin kautta. Kiitoksia, hyvät ihmiset, Cheekki. Yes. Kuka sä oot albumi tälläkin hetkellä kaupoissa, jos on enää jäljellä, eli loppuun myytys. No toivottavasti ne painaa sitten lisää. Kyllä, hyvä, kiitos. Kiitos.